Hyvää huomenta arvoisat matkustajat. Tänään teidän tarjolla on Jan, ravintola sijaitsee vaunussa 3. Tarjoamme teille pääruoksi lohikeito, pasta carbonara. Valikoimasta löytyy vettä, kivinäisvettä, mehua, smoothie. Tarjoamme myös voileipää, club sandwich, juustoruisleipä. Sydämeni pohjasta toivotan kaikille hyvää matkaa, hyvää mielialaa, paljon rakkautta, paljon terveyttä, paljon lastenlapsia, pitkä ikä, hyvä vointia teille ja teidän perheelleni. Voima ja menestystä kaikissa pyrkimyksissäni. Toivottavasti seuraava päiväni on aina parempi kuin edellinen. Uskokaa unelmiin, sillä niihin on pilotettu ikuisuuden portti. Unelmien tottutaminen tekee elämän mielenkiintoiseksi. Haluaisin toivottaa teille todellisia ja uskollisia ystäviä. Ystävien kanssa olemme surussa ja iloissa. Menneisyyden ja tulevaisuuden välillä on vain hetki. Juuri sitä kutsutaan elämäksi. Toivon, että arvastatte ja nautitte tästä hetkestä nyt joka sekunti. Olen ylpeä, että meillä on maailman parhaat matkustajat. Suurkiitos teille, että meillä on teidät. Hauska kuulutus. Voi. Tästähän on ihan YouTube-video, että tämä on positiivisuutta luonnetta luonut asiakkaille. Että hän kuuluttaa niin, että hän luo asiakkaisiin positiivista energiaa. Joo, mä oon kuullut tän, tää on jossain junassa ollut ennenkin, mutta kun se ei oo sattunut mun kohdalle koskaan toi Janne, mutta hän osaa kyllä taidokkaasti vetää nuo hänen spiikkaukset, että hänellä on aina tuo sama repliikki, mutta se vetoaa minuun aina. Me ollaan niin 49 Lahden rautatieasemalla. Kohta ollaan perillä, ei oo enää pitkä matka. No, kyllä vähinkään 200 kilsaa mennään tunnissa. Et ihan mukavaa, että tässä päästään. No, kyllä tässä on ollutkin matkatarjoamista jo.